Moikka vaan kaikille! Tänään me testataan ihan uudenlaista peliä. Mä en ole ihan varma, onko tämä vielä julkistettu, vai onko tämä on ainakin mulla ilmeisesti beta-versio. Eli kiitos Keymailerille, kun sain tämän koodin sitä kautta. Mutta tämän nimi on siis Are You Smarter Than Fifth Grader? Ja tämä tarkoittaa suomeksi siis, että oot sä fiksumpi kuin vitosluokkalainen. Ja ennen kuin tämä video alkaa, niin mä haluan, että sä kommentoit tänne alas, että millä luokalla sä oot, tai ootko kenties jo työelämässä. Eiköhän mennä vaan videon pariin. Tämä on siis enkuks, mutta mä yritän suomentaa nämä kaikki ja vielä ennen kuin tämä alkaa, niin mä en ole mikään master englannissa, että mä saatan kääntää nämä vahingossa väärin, ei tarvii kivittää mua kommenteissa. Mennään vaan pelaamaan. Pelataan yksin, eli mä voin pelaa myös kavereitten kanssa, mutta me ollaan nyt niinku yksin, eli pelataan. Kun valitset sun koulupöytä, eli mä saan tästä nyt valita jonkun academic figure, tuolla on jotain tuommoista, ns tulee mieleen pleikkari tosta, mutta minkä näistä mä nyt haluaisin ottaa? No varmaan siis sen, missä oli se. Joo, otetaan vaikka tällainen. Mä en tiedä, mikä tää on. Tää on show. Tää on niinku show. TV-show. 11 kysymystä ja jokaisessa eri vaikeustasossa ja mä saan itse valita aiheen ja mulla on 3 huijausta, mitä mä voin valita pelissä. Mä voin kopioida kaverin ja kysyä yleisöltä tai siis kysyä luokalta tai sitten mennä seuraavaan kysymykseen. Eli tää on vähän niinku kuin jos haluatko miljonääriksi, eli niin kuin siinäkin on sellaisia. Me saadaan pisteitä tästä ja... Eli nyt nähdään, että vois mä todistaa, että olis mä fiksumpi kuin vitosluokkalaiset. Ja musta tuntuu, että mä oikeesti en oo. Ja jos te olette vitosella, niin tää on teille ihan superhyvä video. Eli jokaisesta saa 100 pistet. Oh my god, tossa on meidän luokkalaisia. Ai mitä? Siis mun joku koulukaveri Hailey on meidän niinku. Vai ollaanko me Hailey vai onko toi meidän koulukaveri? Mä en tiedä. Mut okei. Hi, my name's Hailey. My favorite subjects are reading and spelling. Toi tykkää kirjoittaa ja spelling lausuu. Voinko mä nyt valita? Oh my god, okei. Eli matematiikka, mitat, lukeminen tai... mä en tiedä, sosiaalinen opiskelu. Mitä toi edes tarkoittaa sulla? Mä en ole ihan varma. Otetaan se, koska miksei. Mä haluan testaa, mikä tää on. Social Studies Questions. Okei, katsotaan mitä täällä tulee olemaan. Mä en nyt tiedä, onks mä toi heille. Joo, okei. Eikä tässä ole aikaa. Ei oo aikaa, eli mä voin suomentaa näin hyvin. Okei. France. Japan. Tää on oikeesti, okei. Elikkä... Academic figure. Which is the right answer? On nyt hiljaa, niin mä voin selostaa teille. Elikkä, mikä maa käyttää puntia dollareiden sijaan? Eli United Kingdom, France tai Japan? No Japanissa ei nyt varmaan oo punnat ja ei myöskään Ranskassa, niin laitetaanpa. Toivottavasti tää nyt on tää. ei Ranskassa oo punnat. Yay! The actual answer is... Please, mä en voi olla näin tyhmä. United no niin, hyvä. Oli puntia, siellä on puntia. Mä olin silleen, niin kuin, joo, vähän silleen, että eihän se nyt voi olla mikään muu. Amerikassa on dollarit ja tuolla on punnat. Mut joo, mä en nyt jaksa kuunnella tuota Haleyt. Mä haluan pelata. Okei, eli sanastoa, biotieteitä, toi oli siis oikein kirjoitus tai lukemista. Mä en tiedä, mikä näistä voisi nyt olla. Laitetaan biotieteet. Tää on silleen, että pitää painaa pohjaa, jos ei ole varma, haluaks tähän. Okei. Luontokysymys ja liittyy kasveihin, apua. Mä en ottaisi. What? Mikä näistä? Niin. Okei. Stinging nettle. Mitä, mun täytyy katsoa, mitä tarkoittaa toi suuthe. Suuthe tarkoittaa rauhoittaa. Mä oikeesti katsoa, mitä toi tarkoittaa. Eli mikä näistä kasveista auttaa niin kun polttamiseen? Eli aloe vera, jos sä palat auringossa, niin käytä aloe veraa. Eiks niin? ainakin tietääkseni se on erittäin oikea vastaus. Siis mä tunnen olleni fiksuks, mut siis näähän on vitosluokkalaisille suunnattu, et sain sen oikein. Nää on vielä helppoja. Ehkä tää menee vaan vaikeammaksi ja vaikeammaksi. Sit mä oon silleen takaisin ala-asteelle. No niin, nyt tulee joku Claudia show tyyppi tänne näin. Olen toinen hosti tässä. Eikö hetkonen, second grade? Oliks toi äskenen ykkösluokkalaisten matikkaa? Ja tää oli niinku kakkosluokka... Ei matikkaa, miksi mä matikkaa? Siis ne oli ykkösluokan juttu ja nää on kakkosluokkalaisia. Mä nyt skippaan tän, koska mä en jaksa katsoa näitä. Eli joku näistä, kuka meillä nyt ikinä tuli olekaan. Okei, eli Halima. Okei. Terveys ja toi... Oi! Minkä mä otin? Spelling! Oh my god, mä painoin enteri pohjaan, niin meille tuli nyt spelling. No,
Tässä mä oon erittäin huono varmaan. Appear in the following five word sentence. Mitä? Mary makes Molly feel crummy. Mary makes Molly feel crummy. Oottakaa, sano vielä kerran, please. Eli kuinka monta kertaa tässä kuuluu M? Eli lasketaan. Siinä Molly makes Molly, ja mitä se sana? Ei se ollut Molly makes Molly. Feel crummy, siinä on 2, eli 5. Mulla kesti tässä varmaan oikeasti jo sika kauan. Kai se nyt tuli oikein. And the real answer is... Please. Ihan sika vaikeet, kun se ei... Okei, hyvä. Tuli ihan sika vaikeet, kun se ei lukenut missään. Alussa mä laskin silleen, että mikä alkaa ML, mutta siinä pitikin olla silleen, että monta kirjainta on M siinä. Okei, Halima. Kiitos, kun tulit, ja mä skippaan ton jutun. Tää on hauska peli. Okei. Ei hitsi. Eli matikka, mitat tai yhteiskuntaoppi. Se oli yhteiskuntaoppi, minkä mä otin. Ja mä otan sen taas, koska mä oon huono mitoissa ja mä oon huono matikassa. Otetaan jossain vaiheessa matikka tai joku tommoinen, mutta mä oon oikeesti ihan surkee. Mitä? Eli kysymys on, että mikä oli ensimmäinen historiallisesti, niin kuin, mikä on niin kuin musta kolleegi? Ja university. Ja mistä niinku state? Siis en mä voi tietää mistä täältä. Siis niinku, mä en tiedä mikä toi kuva tossa on. Tarkoittaaks toi niinku tota? Vai niinku... Siis ei mulla mitään hajua. Laitetaan vaikka toi siis... Ei ku, no itseasiassa huijataan. Mitä tää niinku kertoo? Jos mä huijaan... Mä kysyn vaikka yle... Tai niinku luokkalaiselta. You've chosen a cheat. Valitsit huijata. Älä nyt kato tolleen. Ei mulla mitään hajua. Mä en tiedä Amerikasta mitään. Mikä osavaltio? No en kyllä tiiä. No niin, olkaa fiksumpi kuin minä. Ai tuolla. Okei. Okay. Mä olin laittamassa tonne. Se on toi. Okei, kiitos. Kiitos avusta, luokkalaiset. Eli se on toi. Mun täytyy laittaa siis toi. Elikkä se on toi. Kyllä. Mä matkin mun luokkatovereita ja ne nyt kertoo mulle oikein vastauksia, eli se on toi. Mä en edes tiedä mikä niinku... Kerro mulle... Pennsylvania. Okei, Pennsylvania vai miten se sanotaan suomeksi? Pennysylvania. Okei, ei ois kyllä ollut mitään ajota, oli joku ihan outo. Onneksi se voi vähän huijaa, mulla on vielä 2 olien kortta tässä näin. Oh my god, okei, tää tykkää geometriasta ja matikasta. Eli tää voi vastaa niihin, okei. Mä en kyllä haluu... Mä tiedä. Lukeminen. En mä tiedä, mä otan tän sanaston, koska... Mä en tiedä, nyt tää on 3. luokan sanasto. Mä en tiedä. Mä en tiedä, auttaaks nää tyypit meitä. Joo, okei, tää oli helppo. Mä suomennan tän teille. Mä aina kuuntelen tän ekaa ja sitten kerron teille. Eli miksikä kutsutaan tällaista tyyppiä, kuka niinku kattoo paljon telkkaria ja se on tosi niinku, mikä on inaktiive suomeksi? Siis epäaktiivinen ja sit se kattoo telkkaria. Eli niinku syö ja kattoo telkkari, sohvaperuna on just se, tää eikö se ookin? Sohvaperuna. Sanotaan niitä, ketkä vaan makaa sohvalla ja syö jotain hyvää satkaa. On se suomalainen ohjelmakin, sohvaperunat. Mut joo, eikö se ookin toi? No niin, hyvä. Saatiin oikein, nice. Otetaan nyt, ei kun mä oon ottanut jo kerran, otetaan lukeminen. Mä en tiedä mitä tässä voi olla. Storytime, nonni, kiva. Nyt on joku pitkä tarina. Aurora. Mikä sen nimi on enkuks muuten? Mikä se on suomeksi? Aurora. Sleeping Beauty. Mä en muista sitä, mikä se on englanniksi. Se on, eiks niin, että se on... Onks se nyt tää? Minkä sadun prinsessa kutsutaan joskus Briar Roseiksi tai Auroraksi? Eiks se on niinku, siis Rose, eiks se on se... There's no timer, so take your time. Joo, ei oo timeri, hyvä. Mut eiks niin, että se on se blondi tyyppi, mut vitsi, miksi mä en muista sitä? Ei se nyt mikään näistä, tai vitsi, kun mä en nyt muista The Frog Princess. Mikä toi on suomeksi? Mun täytyy ihan kattoo nää. Eli The Frog Princess, Sammakkoprinsessa tai Sleeping Beauty. Mä en muista Nukkuva Kauntari. Mikä toi on? Niin, Prinsessa Ruusunen. Joo, just tää. Se on Prinsessa Ruusunen. Se nimi on niin outo. Eiks niin, että se on Prinsessa Ruusunen? Onko se Aurora Prinsessa? Siis oikeesti mä en oo hirveesti kattonut noit.
Sano nyt, että se on tää. Joo. Siis tää oli inbox niin outo. Mä olin silleen, mun saman tien tuli se, että miltä se niinku näyttää. Eiks niin, että se nyt on? Kyllä se on se blondi. Nelosluokka. Mä en nyt nauti tästä. Eli nelosluokka, kyssäreitä tulee seuraavaksi. Niin, eli jos mä valitsisin niinku jommankumman ton aihealueesta, niin se osaa auttaa mua. Mutta tää menee nyt vaan vaikeammaksi koko ajan. Matikka. Testataan nyt tätä matikkaa. Nelosluokan matikka. Liis ei mitään vaikeeta. Ois pitänyt ottaa nämä matikat tulleen. Häh? Kuinka monta erilaista roomalaisnumeroa voidaan niin kuin, esittää yhdellä kirjaimella? Eli kun on vaikka ykkönen, niin se on se sille i. Mut en mä nyt, siis miten mä osaan, en mä, niin kuin mun aivot ei kyllä toimi siihen, että mä alan niin kuin laskea niitä. Jos sä esim. Kirjoitat 2, niin eikö siinä ole 2 niitä ykkösiä? Tos niinku 5, 6 tai 7. Mä huijaan nytte. Eli mitä toi tarkoittaa? Kopioidaan luokkakaverin vastaus. Siis mä en oikeesti tiedä tota. En mä jotenkin osaa, mun täytyy nyt ihan katsoa roomalaiset numerot Googlesta. Okei, eli täällä on niinku esim. 10 on X ja 50 on L ja 100 on C ja D on 500 ja... Eli 1, 2, 3, 4, 5, 6 tyyppiä ois vai? Vai mitä se sano? Meni ihan ohi. 7? Onks tossa se? Eiku tossa oli vielä V. Okei. Okay. Mä en ois esimerkiksi tiennyt, mä oisin tiennyt, että 10 on X, mutta mä en ois tiennyt eteenpäin, että vaikka 50 on L ja C on 100 ja jotain. Oliks tää nyt yhteiskuntaoppi? Mä haluan testata tätä. Niin, yhteiskuntaoppi. Tää on nyt niinku amerikkalaista yhteiskuntaoppia. No ei oo vastausta. Ei taas tällaista. Mä en nyt tiedä, onks toi Junetent. Onks toi niinku joku tyyppi? Sai alkuunsa, niin kuin, että missä täällä USA:n valtiossa. Mä en oikeasti voi tietää mitään tällaista. Laitetaan vaikka toi. Siis ei oikeasti mitään hajua. Nyt tää menee varmaan ensimmäinen väärin. Mä olisin voinut nyt vielä huijata, mutta koitetaan säästää toi meidän huijaus vielä. Mä en tiedä, vai itse asiassa... Häviinkö mä saman tien muuten, jos mä laitan väärin? Texas. No of course, mutta en mä... Niin kuin, eikö tuolla ole San Francisco? Tai California? Jossain... Ei ollut oikea vastaus, ei. En olisi tiennyt kyllä, niin en mä osaa. Voinko mä vielä jatkaa vai hävisiks mä? Okei, Eli mä en oo fiksumpi kuin viitosluokkalainen, mutta ne antaa mulle yhden mahdollisuuden vielä. Ei, tää ei oo reilu, että mulla menee yksi väärin. En mä nyt tajunnut, että mä olisin voinut käyttää sen huijauksen. Eli ne kannattaa käyttää heti. Okei. Okay. Kokeillaan uudestaan vielä, koska mä haluan testata vielä kerran. Eli ykkösluokka. Eli nyt pitäisi tulla helppoja. Eli pitäisikö nyt ottaa jotain ykkösluokan matikkaa? Paljon on 1 plus 1? 11. Ei vaan. No mittayksikö, tai onks toi niinku mittayksikö? Mä en tiedä, mutta mä oon oikeesti näissäkin vähän surkea. Silleen, olen opiskellut leipurikondiittoriksi ja olen surkea näissä. Nyt on kyllä semmoista englantia, että mä en ymmärrä mitään. Okei. Mun täytyy katsoa tää. Määritelmän mukaan, mitä tuuliviiri mittaa? Okei, eli sademäärää, tuulen suuntaa tai lämpöä, eli tuuliviiri mittaa. Tuuliviiri mittaa luultavasti tuulen suuntaa. Jos tää on väärin, niin... Kato nyt, please. Kai se nyt mittaa tuulta. No niin, hyvä. Tuuliviiri mittaa tuulen suuntaa. No yleensä, okei. Eli seuraavaksi me voitais ottaa taas vähän biotieteitä. Ne oli oikeesti yllättävän hauskoja. Eli nytten lehdistä ja jotain. Mikä on balsawood? Eli onks totta, että mun täytyy katsoa balsa? Balsapuu. Mikä on balsapuu? Et sitä käytettiin niinku talojen rakentamiseen. Mä en tiedä ulkomaista. Mä ihan katon tänne, mä laitan Googleen balsamiko. Ei vaan balsa. Se on niinku, se on tommoset vaaleeta puuta. Mä laitan, että se on tarua. En mä tiedä, mitä puuta ne käyttää. Suomessa meillä on erittäin... Please, sano, että sä... Oikeesti, se meni oikein. Mut siis mä en tiedä, mitä puuta ne käyttää niinku jossain muualla, mut Suomessa on nyt ei ainakaan. Tai siis en mä tiedä, onks balsapuuta, mut ei niitä. Joo. Tää oli aika outo. Oliko toi nyt ykkösluokka vai kakkosluokka? Mä en oo nyt
varma. Kumpi meillä nyt tulee? Ja se oli ykkösluokan kysymys. Tietääkö ykkösluokkalaiset käytetäänkö ballasopuuta niinku rakennetaanko sillä taloja? Reading ja spelling. No otetaan nyt, ei kun itseasiassa ei, otetaan tää. Please joku helppo, kiitos. Suffix. Pääte menee sanan alkuun. Sanan alkuun. Siis tarkoittaa, mitä tarkoittaa pääte? Tarkoittaako pääte niin jotain pistettä? Mä nyt laitan false, koska jos niin kuin sanan alkuun... Häh? Mikä pääte? Ei kun Ei vitsi, se on totta. Ei kun ei. Haluan miettiä, että onks, niin kuin, tarkoittaako pääte? Mitä ne tarkoittaa, jos on niin kuin ö ja t? Mut okei. Okay. Vai tarkoittaako pääte niin kuin pistettä? No, yritä Google kääntää ja katsoa, mitä noin tarkoittaa, mutta okei, se meni oikein. Eli mä nyt yritän, että onks mä fiksumpi kuin vitosluokkalainen. Eli mä käytän kaikki huijausjutut YMS. Eli otetaan nyt tää taas, Social Studies, mieluummin, koska mä oon surkea matikas. Tois kyllä ehkä nyt voinut olla ihan hyvä vielä, koska tää on, no joo. Oh. Missä kuussa joulu? No missäköhän? Tammikuussa. Kesäkuussa. Juhannuksen on jouluaatto. Okei, okay, mitä täällä laittaa tälleen? Jouluaattona. Tai se jouluaattona on joulu. Joulu on joulukuussa. Mut niin. Kyllä. Yes. Vietämme joulua, joten tiedämme, että se on joulukuussa. Kohta jouluna ei vielä. Nice. Kolmosluokka. Otetaan nyt matematiikka tähän näin. Tää on nyt kolmosluokan matikkaa, että toivottavasti tää nyt on helppoa. How many multiples of 8 fall in between 14 and 25? Jaa. Kuinka monta 8 kerrannaista asuu 14 ja 25 väliin? Ai niinku... okei, silleen, että on 14-25, että niinku... kertaa 8. Mitä? Mä en nyt ihan ymmärrä tätä, mitä tää tarkoittaa. Mä en oikeesti tiedä, niin mun on pakko huijaa, koska mulla ei mitään hajua, eli kysytään luokalta, koska toi tyyppi ties enemmän mitoista jo jostain. Joo, mä nyt huijaa, koska mä en oikeesti varma. Mun aivotoiminta ei riitä tohon. Mä oon tyhmä. Noniin, kuka uskoo, että se on ykkönen? Ei kukaan, okei. Okay. Kuka uskoo, että se on kakkonen? Kaikki paitsi toi kiva, että yksi tyyppi. Mitä jos mä laitan ton ja se vinkkasko silmää? Eiköhän se ole se toka vaihtoehto, mitä kaikki sanoo. Anna vastauksesi. No, laitetaan nyt kakkonen, jos niinku noin moni sanoo, että se on kakkonen. Jos se on kolmonen nyt, niin sitten kun on huijas, no niin hyvä. No niin. Jee, en olisi tiennyt. Eli kemia ja mittayksiköt. Onko meillä tullut kemiaa tässä vielä? Tässä ei kyllä lue kemiaa. No otetaan nyt taas tää biotieteet. Mä tykkään näistä kasvikysymyksistä, koska nää nyt silleen... Oh, mitä? Kumpi näistä on niinku... naaras... Mitä? Mitä nää? Mun täytyy laittaa nää siis... kääntäjä, mitä noin tarkoittaa, mutta siis naaraspuu... Mitä? Mikä seuraavasta on kukaan naispuolinen osa? Elikkä anther tarkoittaa... mun Google-kääntäjä ei kerro. Tää ei kerro, mitä tää tarkoittaa. Tässä lukee hede ja sit tää on niinku munasolu. It's now locked in. Tarkoittaako tätä siementä? Jos tää on mennyt jo... Okei, siis se oli se. Mä vaan mietin, koska munasolu on naisella on munasolu. Miten tää liittyy kasveihin? Onko kasveilla... Mä en tiedä. Älkää kysykö. No niin, nelosluokka. Eli nyt periaatteessa meillä olisi kaksi huijausvaihtoehtoa ja sit me päästäisiin niinku... Animal! Miksi mulle ei tuu mitään tommosta? Animal science. Mulle ei tuu mitään sellaista. Sanasto vai? Ehkä laitetaan lukeminen. Mikä 1956 novelli vai? Eli jonkun Fred Gibsonin niinku tekemä kertoo jostain veljistä, Arlis ja Travis ja jostain isosta koirasta, ketkä suojelee. Ei mitään hajua, eli mä huijaan, koska ei todellakaan mitään hajua. Eli mä en nyt tiedä, kopioidaan luokkakaverin vastaus, mutta luokkakaverihan voi myös kirjoittaa väärin. Mutta miten mä voin tietää jostain 1956 Nobelista? Tiettekö te, jos te on nelosella, tiettekö te tätä? I choose the second answer. The second answer. That's Old Yeller. We've locked you in. Oh no. Se on muuten tää, eli tää yksi oppilas. Se oli oikein.
Sä lukitse suoraan ton vastauksen, niin kuin mitä toi sanoi. Okei. Okay. Eli se oli oikein. Ei olisi oikeasti ollut mitään hajua. Jos mä nyt laitan tänne... Mä itse asiassa googletan. Toi. Kyllä mä oon siis nähnyt tosta jonkun kuvan. Tää on nyt vähän paha, koska yhteiskuntaoppi, niin ne on niitä Amerikan juttuja, osavaltioit. Ei mitään hajua. Sitten on mitat ja matikka. Niin otetaan nyt vaikka matikka, mutta mä oon ihan skurkee näissä. Mutta ollaanko me vielä niinku nelosella vai onko tää nyt jo vitosen juttu? Okei. Eli monta minuuttia on tunti puolessa, eikö 1.5 on niinku tunti puolitoista? Eli okei, hyvä oikeesti. Eli tunnissa on 60 ja siihen puoli tuntia otetaan, hetkonen, lukeeks tossa? Eli 90 minuuttia. Ja nyt jos tää meniskin väärin, niin olisikin aika mukavaa, mut siis eiks niinku puolitoista tuntia? Eiks se on niinku 1.5? Sitten se on joku... 90 minutes. Joo, no niin hyvä. Mä olin silleen, ettei se on niinku tunti 45 minuuttia, mutta 1.5 tarkoittaa 1.5 tuntia. Se oli nelosluokan tehtävä. Vois mä nyt päästä sen vitosluokan tehtävää? Mulla on vielä yksi huijausjuttu. Monta näitä kyssäreitä tulee? Joo, ei tarvi katsoa mitään mun pisteitä. Ei puhuta niistä. Noniin, vitosluokka. Eli nytten, jos mä tän päihitän, niin sit mä oon fiksumpi kuin vitosluokkalais. Mun on pakko. Mä en nyt tiedä, mikä näistä on oikeasti paras. Pitäisikö ottaa spelling? Joo, ehkä tulee ongelmia tässä. Konsonantti. In the spelling of the following word. Millennium. Millennium. Jos mä näkisin, mitä se kirjoitetaan, niin mä voisin laskea, mutta yritä tässä silleen, että kun olen suomalainen, niin miettiä. Mollone... Mä en tiedä, mitä se tarkoittaa suomeksi. Mollonemium. M-O... Eikö siis konsonantti? 6. Millennium. 4. Mollo... 5. 6. N... Se on 5. Nyt menee vaikeeks. Vai siinä on 5? Mä en oo nyt ihan 100 varmaa. Toivottavasti tää nyt menee oikein, mutta... Kun mä en oo niinku... Sano, että se on oikein, koska mä en oo ihan varma, miten toi kirjoitetaan. Ei! Mä laskin alussa 6. Millennium. Miten mä laskin alussa 6 ja sit mä kuitenkin laitoin 5? Eli mä en oo fiksumpi kuin vitosluokkalainen, eli takas ala-asteelle. Me lopetaan tää video tähän. Jos te haluatte nähdä tätä lisää, niin heitä ehdottomasti tykkäys videolle. Tää peli vaikuttaa ihan superkivalta. Nää on vähän haastavia jotkut kyllä. Et mä en nyt tiedä, että tiesittekö, jos te ootte alle vitosluokkalaisia, tiesittekö te mukaan nää kaikki vaikeimmat jutut tai ton äskeisen? No jos te ootte hyvä enkus, niin sitten varmaan tiesitte ton sanaa. Mut joo. Toikin nauraa mulle. Mä nähdään ensi videosta, toivottavasti piditte videosta. Moi moi!